Villi! Älä nyt irrota niitä, Villi, sä oot ihan huono. Sä voi... Hei! Villi! Mene pois! Ai ruukke täällä. Kuva! Kappe! Kuva! Villi! Mitä? Miksi tuli kuvalle, kun mun vanhukset? Mitä vittu? Joo, pois. Kuvaan santtua! Sä et nähnyt mitä Santtu teki. Lol. No siis mä kuvasin sua niinku Playboyhin. On sieltä, missä olisi tuossa Santtu-kakasta varasto. Ei mulla oo pisti se kiinni. Noin, se hyvä kappe. Se pistit se jo kiinni. Se tulee joku koira. Sattu hyppii.